Onpa sille. Ei olisi kannattanut varastaa mun viimeisiä karkkeja. Ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään mä teen tämmöisten ostosten esittelyvideon, kun me oltiin Vantaalla. Joo, Vantaalla. Tää valotus on nyt vähän mitä on, mutta tää on vähän niinku osittainen tämmönen back to school shopping haul, joten tervetuloa tähän videoon. Okei, eli eka mä aloitan tämmöisistä enemmän basiceista kai, joten ihan ekana niin vanulappuja meikin puhdistukseen, koska näitä kuluu paljon. The ones who know. Sitten niin huulirasvaa, koska mä oon käyttänyt mun kaikki huulirasvat niin kuin loppuun about. Ja ne ketkä tietää, niin on erikseen justiinsa se yöpöytä, huulirasva, laukku, niin kuin huulirasva, meikkipöytä, huulirasva, niin kuin tiiäks, kaikki eri huulirasvat. Niin mä oon käyttänyt about ne kaikki. Niin nyt mulla on sentään 2. Sitten mulla on concealer. Tää on tää Essencen semi-halpa concealer, koska ei tarvitse kallista. Halppis on hyvä. Sitten on Lumenenin blurri. Joo, Longwear Primer. Eli tää on tämmönen pitkäkestoinen primer. Niin, joo. Sitten me käytiin siellä makeistukussa, vai onko se puoti, mut kumminkin sieltä, onko se, tai tehtaan myymälä. Niin mä ostin Fini Jolly Jamboreen. Tää näyttää aika hyvältä mun mielestä. Täällä on ihan hyvän näköisiä karkkeja. Ja koska mä oon niin kun tämmönen perinteinen, niin mä ostin näitä vanhoja autoja, hedelmäversioita. Kyllä, koska nää on hyviä. Ai mun silmässä on hius. Anteeksi. Mut joo, siis nämä on herkkua. Okei, eli tässä on mun uusi koululaukku. Se on Ulrika Sweden. Tää on oikeasti aika kivan näköinen. Ja tää on vielä tilava. Oottakaa, mä näytän mitä tän laukunkaan tuli. Okei, eli tän laukunkaan tuli säilytyspussi tälle laukulle. Sitten pidempi olkahihna ja tämmönen minibägi, mihin ton olkahihnan kanssa saa. Ja sitten täällä sisällä on 1 vetoketjutasku ja 2 tämmöistä sivutaskua. Sitten tässä edessä on 1 tasku ja täällä takana on 1 tasku. Siis, ja tässä on tämmöiset pienet jalatkin. Niin oikeesti mä oon niin onnellinen ja iloinen tästä, että mä en oikeesti kestä. Ja siis ihan vertailuvuoksi tässä oli mun entinen koululaukku. Tää on Marimekon. Ja sitten niin kun, tässä on mun uusi koululaukku. Et mä oon aika onnellinen. Sitten vihdoin kengät. Mä sain 2 uudet kengät. Ja siis, ne ketkä ei niin kuin ymmärrä, niin mä oon innoissani näistä, koska siis joo, mulla on ollut ennenkin jotain Adidaksen ja Puumeja, tommosia kenkiä, mutta se on silti ollut aina sillä halvemmalla puolella, koska no, en mä välitä hinnasta, mä tykkään halvasta, mut nyt mä pääsin törsäämään. Mä sain luvan törsätä. Ja siis me ei edes suunniteltu, meidän piti hakea 1 kengät mulle. Me mentiin toiseen kauppaan ja löydettiin niinku toiset.
semmoiset hienot kengät, joten mulla on nyt 2 Adidaksen hienot kengät ja nyt mä näytän teille. Ja ihan vaan näin meidän kesken ne tokat kengät, niin äiti ihastui niihin kanssa, niin se osti samanlaiset. Et joo, katsotaan ne kengät. Okei, eli täältä näyttää nämä ekat. Mun mielestä nämä on aika nätit. Te voitte, tai niinku hyvännäköiset, te näette nämä vielä mun jalassakin sitten. Tässä on nämä toiset, jotka mä ja äiti ostettiin siis matchaavina. Ja mä tykkään näistä väreistä tosi paljon. Koska mä olen niin fiksu, niin mä unohdin yhden tavaran. Joten joo, mä nyt kuvaan sen teille. Eli tässä on Lumenen Micellar Water kirkastava. Et joo, tämmösen mä vielä ostin. Ja kyllä, mä laitoin tätä huulirasvaa jo. Kyllä. Ja joo, mun kynnet on värjätty mielenkiintoisella kynsilakalla. Se on tätä okei. Okei, mä halusin vaan jotain erikoista. Joten, joo. Moi, taas tässä. Mä unohdin vielä yhden tuotteen, jonka mä ostin. Ja se on nipsuavaimen perä. Se tulee mun tohon, se tulee joko mun avaimiin tai sitten se tulee tohon mun laukkuun. Et joo. Mut joo, tässä oli mun ostosten esittelyvideo. Toivottavasti tykkäsit. Jätä tykkäys ja tilaa kanava, et näet muitakin mun tulevia videoita. Ja käy kattoo kanavalta vanhoja videoita. Sieltä löytyy paljon vlogeja. Moikka!